Minun nimeni on Anna. Synnyin köyhässä kylässä. Elämä oli aina vaikeaa. Unelmat tuntuivat kaukaisilta. Äitini oli ystävällinen. Hän teki töitä koko päivän. Hän oli aina väsynyt, mutta ei koskaan luovuttanut. Me asuimme pienessä talossa, jossa oli vain yksi huone. Ei lämmintä vettä, ei kirkasta valoa. Nukuin lattialla vanhan peiton alla. Katto vuoti, mutta en valittanut. 14 vuoden iässä aloin tehdä töitä. Pesin astioita, kannoin raskaita säkkejä, siivosin torin, otin jokaisen pienen työn, jonka löysin, vein rahaa kotiin ja annoin sen äidilleni. En koskaan pyytänyt mitään. Hän hymyili, silitti hiuksiani ja sanoi, sinä olet vahva tyttöni, pieni tähteni. En tuntenut itseäni vahvaksi. Tunsin itseni pieneksi ja väsyneeksi, mutta hymyilin hänen vuokseen. Joka aamu nousin aikaisin, pesin kasvoni, laitoin vanhat vaatteet ja lähdin ulos. Kävelin pölyisiä ja rikkinäisiä katuja. Näin lasten nauravan ja leikkivän, mutta jatkoin matkaa. Näin rikkaita ihmisiä suurissa autoissa. Kuulin heidän musiikkiaan. Näin heidän kauniit kenkänsä. En vihannut heitä. Kysyin vain, miksi elämä oli niin erilaista. Eräänä päivänä äitini sairastui. Hän yski. Hänen kehonsa teki kipeää. Hän ei voinut enää nousta. Meillä ei ollut rahaa lääkärille. Jäin hänen viereensä. Pidin hänen kädestään ja itkin. Hän sanoi, älä ole surullinen. Hän hymyili lempeästi ja sanoi, ole vahva, jatka eteenpäin. Sinä yönä hän kuoli käsivarsilleni unessa. Hänen kasvonsa näyttivät rauhallisilta. Tunsin itseni yksinäiseksi. Talo oli kylmä, maailma oli hiljainen, sydämeni oli raskas. Minulla ei ollut ketään, ei perhettä, ei ystäviä,
vain hänen kuvansa taskussani. Olin vahva. Lähdin talosta. Mä sanoin hyvästit ja lähdin uuteen elämään. Tein lupauksen. Yrittäisin. Olisin rohkea. En koskaan luovuttaisi. Myöhemmin löysin työn. Siivosin suuren talon kaupungin ulkopuolella. Talo oli hiljainen ja kaunis, kiiltävine lattioineen, korkeiden ikkunoiden ja suuren puutarhan kanssa. Omistajat olivat rikkaita ja puhuivat vähän. Siivosin huoneet. Pyyhin pölyt. Sain kaiken kiiltämään. Se oli raskasta työtä, mutta pidin hiljaisuudesta. Pidin hyvästä tunteesta, kun tein jotain oikein. Nainen, rouva Helen, oli ystävällinen. Hän hymyili minulle ja antoi teetä. Hän kysyi, miten päiväni meni. Mies oli aina kiireinen, aina puhelimessa. Hän puhui tuskin ollenkaan. Heidän poikansa oli noin 20-vuotias. Hän näytti vihaiselta, eikä koskaan sanonut huomenta, mutta se ei häirinnyt minua. Minulla oli työ, pieni huone, vähän rahaa ja rauha. Nousin 5 aamulla, pesin hampaat, sidoin hiukseni ja puin työvaatteet. Pesin lattiat, tiskasin astiat ja pyyhin pölyt. Tauoilla istuin ikkunan vieressä vihkoni kanssa. Kirjoitin ajatuksiani. Katsoin valon liikettä ja tunsin rauhaa. Työskentelin hiljaa iltaan asti. Joskus luin vanhoja kirjoja, jotka löysin roskista. Ne olivat rikkinäisiä, mutta rakastin niitä. Halusin oppia. Halusin kasvaa. Halusin olla enemmän kuin siivooja. Halusin tulla joksikin. Eräänä aamuna kaikki muuttui. Jotain kauheaa tapahtui. Avasin portin, kuten aina. Aurinko nousi. Katu oli hiljainen. Silmäni olivat vielä väsyneet. Sitten yhtäkkiä tuli poliisiautoja. Kovat sireenit, vilkkuvat valot. Miehet huusivat. He juoksivat taloon. He rikkoivat oven. He osoittivat aseilla minua. He sanoivat, älä liiku,
Jäin seisomaan, nostin käteni, en sanonut mitään. Olin liian järkyttynyt. Hetken kuluttua he tulivat ulos. Heidän kasvonsa olivat kalpeat. He näyttivät peloissaan. He sanoivat, että perhe oli kuollut. Kaikki talossa makasivat veressä. Minua oksetti. Käteni tärisivät. Jalkani olivat heikot. En melkein pystynyt hengittämään. Poliisit katsoivat minua. He huusivat kysymyksiä. Yritin vastata, mutta he eivät kuunnelleet. He tarttuivat minuun ja veivät minut autoon. Minulla oli vielä työvaatteet päällä. He sanoivat, että olin ainoa henkilö siellä. Kamerat eivät toimineet. Kukaan ei ollut nähnyt mitään. Sanoin, etten ollut tehnyt sitä. Anelin, itkin, mutta se ei auttanut. He ottivat sormenjälkeni. He tutkivat huoneeni. He eivät löytäneet mitään, mutta he sanoivat, että käsissäni oli verta. Ovi ei ollut murrettu. He sanoivat, että olin ollut talossa. He näyttivät minulle kuvia verestä, tuskasta, kauhusta. Peitin silmäni. Halusin herätä, mutta se oli totta. Kysymykset eivät loppuneet. Kasvot pysyivät kylminä, kovina, vakavina. Sanoin, että olin vain siivooja. Minulla ei ollut asetta, ei vihaa, ei syytä. Mä sanoin, että pidin perheestä, että rouva Helen oli ystävällinen, mutta he eivät uskoneet minua. He kirjoittivat raportteja. He sulkivat tapauksen nopeasti. Olin yksin, ilman perhettä, ilman ystäviä, ilman apua. He antoivat minulle asianajajan. Hän ei välittänyt. Hän ei tehnyt mitään. Oikeudessa katsoin ympärilleni. Kukaan ei ollut minun puolellani. Nousin ja sanoin, että olin syytön. Mutta ääneni oli heikko. Tuomari näytti tylsistyneeltä. Lautamiehet
näyttivät väsyneiltä. Asianajajani ei puolustanut minua. Sitten kuulin sanan syyllinen. Kuulin elinkautinen. Kaaduin lattialle. Olin vasta 23-vuotias. Kukaan ei itkenyt. Kukaan ei huutanut. Kukaan ei välittänyt. Vartijat veivät minut pois. Ovet sulkeutuivat. Uusi elämä alkoi. Vankila oli kylmä, pimeä, äänekäs, mutta myös täynnä hiljaisuutta. Ovet paiskuivat, avaimet kilisivät, vartijat huusivat, valot vilkkuivat. Minulla ei ollut sanoja, ei hymyä, ei voimaa, vain kipua. Sellini oli pieni. Sänky, WC, rikkivalo, raskas ovi. Patja oli ohut. Peitto oli karkea. Tyyny oli litteä. Mikään ei ollut pehmeää. Jaoin sellin naisen kanssa. Hän ei puhunut paljon. Hän katsoi minua. Eräänä päivänä hän kysyi, miksi olet täällä? Sanoin, en tehnyt sitä. Hän nauroi. Hän sanoi, me kaikki sanomme niin. Sitten hän kääntyi ja nukahti. Sinä yönä en nukkunut, tuijotin kattoa. Muistin äitini äänen. Hän sanoi, pimeydessäkin voit löytää valoa. Pidin kiinni hänen sanoistaan, hänen rakkaudestaan, hänen toivostaan. En halunnut kuolla sisälläni. En halunnut muuttua haamuksi. Halusin elää. Niinpä nousin, pyyhin kasvoni, hengitin syvään ja annoin itselleni lupauksen. Minä selviän, en tiennyt miten. Minulla ei ollut suunnitelmaa, mutta minulla oli yksi asia, hänen muistonsa. Vankilassa aika kului hitaasti. 1 tunti tuntui päivältä. 1 päivä kuukaudelta. 1 vuosi ikuisuudelta. Joka aamu seisoimme jonossa. Saimme huonoa ruokaa. Istuin hiljaa tai kuulin huutoja.
Jotkut naiset itkivät, toiset taistelivat, toiset tuijottivat tyhjyyteen. Olin hiljaa, olin rauhallinen, puhuin vähän, tarkkailin, kuuntelin, opin. Eräänä päivänä mä löysin vankilan kirjaston. Se oli pieni ja pölyinen, vanhoja kirjoja, rikkinäisiä tuoleja ja hiljainen ilma. Kirjaston hoitaja oli ystävällinen, vanha mies lempein silmin. Hän ei kysynyt paljon. Hän antoi minulle kirjoja. Ensin kevyitä, sitten vaikeampia. Päivä päivältä luin. Jokainen sana antoi voimaa. Jokainen sivu antoi valoa. Opin tavaamaan, kirjoittamaan ja puhumaan paremmin. Sitten aloin kirjoittaa kirjeitä. En kellekään, vain maailmalle, ilmalle, itselleni. Kirjoitin elämästäni, äidistäni, pienestä työstäni, yöstä, jolloin kaikki hajosi. Kirjoitin kivusta, unelmista, valheista ja sydämeni hiljaisuudesta. Joinakin öinä itkin, kun kukaan ei nähnyt, kun seinät tuntuivat liian läheisiltä. Mutta en murtunut, en luovuttanut. Aloin auttaa muita, autoin heitä lukemaan, opetin heille kirjaimia, kuuntelin heidän tarinoitaan. Monet olivat haavoittuneita, monet olivat eksyneitä, mutta he eivät olleet pahoja, vain unohdettuja. Vuodet kuluivat hitaasti kuin raskas sade, kylmä kuin talviyö, mutta jatkoin, lopetin päivien laskemisen. Katsoin vain jokaista hetkeä, jokaista hengenvetoa. Sitten eräänä päivänä jokin muuttui, jokin pieni, mutta täynnä toivoa. Avustaja tuli kirjastoon. Nuori nainen pehmeällä äänellä, suurella hymyllä ja kirjat käsissä. Hän istui ja pyysi apua. Hän tarvitsi jonkun korjaamaan vanhoja kirjoja. Sanoin, että voin auttaa. Olin ujo, hiljainen, mutta hän hymyili ja sanoi kiitos. Hän kysyi tarinastani. En tiennyt mitä sanoa. Annoin hänelle vihkonin täynnä sivuja. Hän luki kaiken hitaasti.
Hänen silmänsä täyttyivät kyynelillä. Hän katsoi minua ja sanoi, tämä täytyy jakaa. Sanoin, kukaan ei välitä. Hän sanoi, minä välitän. Nuo 2 sanaa avasivat jotakin sisälläni. Hän näytti vihkoni asianajajalle. Ystävällinen asianajaja. Hän auttoi ihmisiä vankilassa. Hän luki sen. Hän kysyi kysymyksiä. Hän teki muistiinpanoja. Sitten hän sanoi, me yritämme. En heti uskonut. Olin kuullut monia tyhjiä lupauksia. Mutta hän tuli uudestaan ja uudestaan. Hän pyysi asiakirjoja, raportteja, valokuvia ja sormenjälkiä. Hän luki kaiken. Hän sanoi, että jokin ei ollut oikein. Tarina oli väärä. Totuus oli piilossa. Hän ja hänen tiiminsä löysivät jotakin. DNA:ta rikkinäisestä lasista, ovenkahvasta, kupista. Se ei ollut minun. Se kuului jollekulle muulle. Jollekin, jonka perhe tunsi. Pojan ystävä. Hänellä oli ongelmia. Huumeita, rahaa, valheita. Hän pakeni rikoksen jälkeen. Hän vaihtoi nimensä. Hän meni kauas. Mutta totuus ei pysy ikuisesti piilossa. Kuten valo halkeamien läpi, se löytää tien. Eräänä päivänä asianajaja tuli kirjastoon luokseni. Hänen kätensä vapisivat. Hän hymyili. Hän sanoi, sinä menet kotiin. Pudotin kirjan, jota pidin. Käteni vapisivat. Sydämeni löi nopeasti. Kysyin, oletteko varma? Hän nyökkäsi. Hänen silmänsä täynnä kyyneleitä. Hän sanoi, sinä olet vapaa. Monien kylmien talvien ja yksinäisten syntymäpäivien jälkeen palasin vihdoin kotiin. He avasivat sellin. Vartija katsoi minua nyt eri tavalla. Hänen kasvonsa olivat pehmeämmät. Kävelin käytävän läpi. Jotkut naiset taputtivat. Toiset itkivät. Jotkut kuiskasivat.
Sinä selvisit. Toiset sanoivat, älä unohda meitä. Nyökkäsin, sydämeni oli täysi. Astuin ensimmäistä kertaa vuosiin ulos. Aurinko kosketti kasvojani. Minulla ei ollut laukkua, ei takkia, ei matkalaukkua, vain vihko ja syvä hengitys. Kukaan ei odottanut minua. Ei äitiä, ei ystävää, ei taloa, vain taivas. Mutta en tuntenut itseäni eksyneeksi. Tunsin itseni eläväksi. Tunsin jotakin, jonka olin unohtanut. Vapauden. Sanoin itselleni, tämä ei ole loppu. Tämä on alku. Seisoin vankilan edessä. Aurinko paistoi. Ilma tuoksui hyvältä. Ketään ei ollut, ei perhettä. Kukaan ei huutanut nimeäni. Minulla ei ollut puhelinta, ei rahaa, vain vihko kädessä. Katsoin taivaalle ja hymyilin vähän ja aloin kävellä. Kaupunki näytti uudelta. Ihmiset kulkivat nopeasti. Autot ajoivat ohi. Kuulin musiikkia kaukaa. Lapset nauroivat. Linnut lensivät ylitseni. Istuin penkille. Katselin ihmisten elämää. Tunsin itseni oudoksi, onnelliseksi ja surulliseksi, täydelliseksi ja tyhjäksi. Jalkani särkivät, vatsani kurni, mutta sydämeni löi yhä. Pyysin vettä mieheltä. Hän ei sanonut mitään ja lähti. Sitten näin pienen kaupan, ikkunassa leipää. Menin sisään. Nainen seisoi tiskin takana. Hän näytti ystävälliseltä. Sanoin, ole hyvä, olen nälkäinen, minulla ei ole rahaa. Hän katsoi minua hetken ja antoi minulle pienen leivän. Hän kaatoi teetä kuppiin, jossa oli pieni hiiri, ja sanoi, istu, syö, lepää. Kiitin häntä. Olin melkein itkenyt. En ollut tuntenut ystävällisyyttä pitkään aikaan. Tee oli lämmintä, leipä pehmeää ja tunsin taas toivoa. Sanoin hänelle,
tulen takaisin ja maksan sinulle eräänä päivänä. Hän hymyili ja sanoi, olet jo maksanut ystävällisyydellä. Lähdin kaupasta, lämmin sydän. Jokainen askel tuntui uudelta luvulta. Sinä yönä minulla ei ollut nukkumapaikkaa, joten kävelin, kunnes löysin pienen kirkon. Ovi oli auki. Sisällä oli hiljaista. Kukaan ei ollut, vain minä. Istuin taakse, väsynyt ja palellen. Makasin lattialla ja pidin vihkoani tiukasti. Suljin silmäni ja kuiskasin, kiitos. Seuraavana aamuna heräsin aikaisin, oikaisin käteni ja hymyilin. Sitten menin pieneen puistoon etsimään työtä. Kysyin ihmisiltä, tarvitsetteko apua? Useimmat sanoivat ei. Jotkut eivät edes katsoneet minua. Yksi mies sanoi, että minun pitäisi lähteä. Sitten vanha mies harjan kanssa sanoi, tule tänne. Hän siivosi puistoa joka päivä hitaasti ja tarkasti. Hän ojensi minulle harjan. Hän näytti minulle, miten lakaistaan. Hän hymyili ja sanoi, me työskentelemme. Me työskentelimme hiljaa. Joskus hän hyräili lauluja. Joskus kertoi pieniä vitsejä. Päivän lopussa hän antoi minulle voileivän ja muutaman kolikon. Hän sanoi, sinä teet kovaa työtä. Tule huomenna takaisin. Ja minä tulin takaisin. Joka päivä viikkoja me siivosimme ja työskentelimme ja opimme. Hän sanoi minulle, sinulla on vahvat kädet, hyvä sydän, älä luovuta. Kerroin hänelle tarinani, vankilan, yön, jolloin kaikki muuttui. Hän ei tuominnut minua. Hän sanoi, minä tunnen myös kivun. Jokainen kantaa jotakin. Eräänä päivänä hän näki vihkoni. Hän kysyi, mitä siellä on? Vastasin, tarinani, ajatukseni, elämäni. Kirjoittaminen auttaa minua hengittämään. Hän nyökkäsi.
Ihmisten täytyy kuulla se. Ihmiset tarvitsevat toivoa. Hänellä oli ystävä, opettaja pienessä keskuksessa. Hän vei minut sinne ja sanoi, tällä tytöllä on jotakin sanottavaa. Opettaja hymyili minulle. Hän sanoi, tule ensi viikolla. Menin kotiin ja valmistauduin. Kirjoitin sanani uudestaan ja uudestaan. Kun päivä tuli, mä seisoin 12 ihmisen edessä. Olin hermostunut. Käteni olivat kylmät. Sydämeni löi nopeasti. Mutta puhuin. Kerroin äidistäni, elämästäni, kivusta, vankilasta. Puhuin kirjoista, toivosta, valosta pimeydessä. He kuuntelivat. Joillakin oli kyyneleitä silmissä, toiset pitivät kättään suun päällä. Kun lopetin, yksi nainen taputti, sitten toinen, sitten kaikki. He ottivat minut syliin. He sanoivat, tarinasi on vahva, älä lopeta. Sinä iltana menin kotiin, valo sydämessäni. Jotain uutta oli alkanut. Opettaja kertoi siitä muille ja pian useammat halusivat kuulla tarinani. Puhuin kirjastoissa, kouluissa, pienissä saleissa, taittotuoleilla. Joka paikassa näin uusia kasvoja, avoimia sydämiä. Jotkut itkivät, toiset taputtivat, toiset ottivat minut syliin kuin sisaren. Eräänä iltana puheeni jälkeen nainen tuli luokseni vihkon kanssa. Hän sanoi, olen kirjailija. Haluan auttaa sinua kertomaan tarinasi. Me istuimme monta päivää yhdessä. Puhuimme kaikesta, lapsuudestani, kivustani, toivostani. Hän kuunteli. Hän kirjoitti sivu sivulta, sana sanalta. Me nimitimme sen tytöksi, joka ei koskaan lakannut kulkemasta. Se sopi. Pieni kustantamo sanoi, tämä tarina täytyy jakaa. En ensin uskonut, mutta eräänä päivänä näin nimeni kannessa. Pidin kirjaa käsissäni ja itkin. En voinut puhua. Kirja tuli hitaasti ulos, yksi kappale kerrallaan. Ihmiset lukivat sen
ihmiset jakoivat sen. Vieraat kirjoittivat minulle kirjeitä ja viestejä. Yksi nainen sanoi, tyttäreni on vankilassa. Tarinasi antoi minulle taas toivoa. Toinen ihminen kirjoitti. Halusin luovuttaa, mutta sanasi auttoivat minua jatkamaan. Tarina kasvoi suuremmaksi kuin mikään, mitä olin kuvitellut. Minut kutsuttiin puhumaan tapahtumiin, lavoille ihmisten eteen. En seisonut siellä tähtenä, vaan selviytyjänä. Sanoin heille, kipu on totta, mutta niin on toivo. Ette ole yksin. Jotkut eivät uskoneet minua. He sanoivat, tämä on liian surullista, liikaa onnea. Mutta useimmat uskoivat. He itkivät. He kiittivät minua. He ottivat käteni ja sanoivat, jatka. Maailma ei kuunnellut vain minua. Se kuunteli kaikkia, joita unohdetaan. Ja minä tein lupauksen. Minä jatkan niiden puolesta, jotka eivät voi. Päivät kuluivat, viikot muuttuivat kuukausiksi. Yhä useammat ihmiset kuulivat tarinani. Aloin matkustaa kaukaisiin kaupunkeihin, paikkoihin, joita en ollut koskaan nähnyt. Se ei ollut helppoa. Olin yksin uusissa huoneissa, uusilla kaduilla, mutta tunsin itseni vahvaksi. Tunsin itseni eläväksi. Jokainen ihminen, jonka tapasin, jokainen sana, jonka jaoin, oli kuin rakentaisi jotain uutta. Tapasin muita ihmisiä kuten minä, ihmisiä, jotka olivat kärsineet, mutta vielä seisoivat. Mies nimeltä Daniel oli kokenut pahempaa kuin minä, mutta hän hymyili joka päivä. Hän sanoi, menneisyys ei päätä, keitä olemme. Se on tapa mennä eteenpäin. Nuo sanat jäivät sydämeeni. Jaoin ne muille niin usein kuin pystyin. Kirjani kasvoi edelleen. Ihmiset lukivat sen, jakoivat sen, antoivat sen eteenpäin. Aloin saada viestejä kaukaa, ihmisiltä muista maista, muilla kielillä.
He sanoivat, tunnen itseni nähdyksi, tunnen itseni kuulluksi, tunnen itseni vähemmän yksinäiseksi. Se oli kuin unta, mutta tiesin, ettei se ollut. Se oli totta. Se oli nyt elämäni. Jotkut päivät olivat raskaita, jotkut päivät olin väsynyt. Kysyin itseltäni, onko tämä todella minun tarinani, minun elämäni? Mutta aina kun joku kiitti minua, tiesin vastauksen. Kyllä, se on totta. Se on minun tehtäväni. Siksi jatkoin. Minut kutsuttiin suurempiin tilaisuuksiin, kirkkaampiin saleihin, useamman ihmisen eteen. Kerran puhuin yliopistossa sadoille opiskelijoille, huomisen johtajille, jaoin tarinani, kipuni, toivoni ja miksi ei saa luovuttaa. Puheeni jälkeen nuori nainen tuli luokseni, kyyneleet silmissään. Hän puristi minua tiukasti ja kuiskasi, muutit elämäni. Olin juuri luovuttamassa. Nuo sanat merkitsivät enemmän kuin mikään lava, mikään kirja, mikään aplodi. Silloin tiesin, ettei kyse ollut maineesta tai rahasta. Kyse oli sydämistä. Yhden elämän koskettaminen merkitsi kaikkea. Se oli todellinen palkinto. Muistan vielä ensimmäisen kerran, kun astuin isolle lavalle. Käteni vapisivat, sydämeni löi kovaa rinnassani. En melkein pystynyt puhumaan, mutta ajattelin matkaani, kipuani ja aloin puhua. Puhuin vahvana pysymisestä, pimeistä öistä ja uusista aamuista, toivosta, joka ei koskaan jättänyt minua, vaikka kaikki muu teki. Sen puheen jälkeen jokin muuttui. Ihmiset alkoivat kutsua minua sankariksi, mutta en tuntenut itseäni sellaiseksi. Olin vain tyttö, joka ei koskaan lakannut kulkemasta eteenpäin. Tyttö, joka ei antanut maailman varastaa toivoaan. En halunnut olla kuuluisa. Halusin vain jakaa sen, mitä olin oppinut. Lisää kutsuja tuli ja niiden mukana lisää kysymyksiä. Kuinka selvisit? He kysyivät. Vastaus oli yksinkertainen, mutta vaikea selittää. Se ei ollut voiman kysymys. Se oli kestämisen kysymys. Kestämistä uskossa, että asiat voivat parantua,
että suru ei kestä ikuisesti, että en ollut yksin. Ja kun jaoin sen, näin sen ihmisten silmissä. He ymmärsivät. Kun matkustin enemmän, näin kipua monissa paikoissa. Tapasin ihmisiä, jotka taistelivat ruoan, vapauden, perheensä puolesta. Näin lapsia ilman kotia, ihmisiä, jotka asuivat kadulla, äitejä, jotka odottivat poikaansa vankilasta. Ymmärsin, ettei minun tarinani ollut ainoa, joka merkitsi. Oli niin monta tarinaa, jotka maailman täytyi kuulla, joten annoin uuden lupauksen. Halusin auttaa muita, en vain puhua. Perustin pienen ryhmän, paikan ihmisille, kuten minä, eksyneille, haavoittuneille tai unohdetuille. Annoimme tukea, jaoimme tarinoitamme ja annoimme toivoa. Alussa se oli pieni, mutta se alkoi kasvaa. Ihmiset alkoivat taas uskoa. Vierailin vankiloissa, puhuin perheille, kuuntelin heidän kipuaan ja jaoin omani. Sanoin heille, ette ole yksin, teillä on merkitys. Aina kun annoin jollekulle pienen valon, tunsin oman sydämeni parantuvan. Se ei ollut enää vain minun polkuni. Se oli meidän yhdessä. Tapasin nuoria tyttöjä ja poikia, jotka olivat kokeneet paljon. Jotkut olivat menettäneet kaiken. Jotkut olivat olleet vankilassa. Jotkut pelkäsivät unelmoida. Sanoin heille, voitte muuttaa tarinanne, voitte nousta uudelleen. Ja he uskoivat minua. He kulkivat hitaasti eteenpäin, rohkeudella. Eräänä päivänä sain kirjeen äidiltä. Hänen poikansa oli vankilassa. Hän kirjoitti, annoit minulle taas toivoa. Hän kirjoittaa taas. Hän unelmoi taas. Tuo kirje sai minut itkemään, koska kyse ei ollut enää vain minusta. Kyse oli meistä kaikista. Kirjoitin edelleen. Puhuin edelleen, autoin edelleen. En tiennyt, minne se veisi minut, mutta tiesin, että minun täytyi jatkaa. Aina kun joku löysi toivoa sanoistani, kaikki oli arvokasta. Mä en ollut enää vain tyttö, joka oli suljettu.
olin tullut enemmän. Vuodet kuluivat. Tapasin enemmän ihmisiä. Kuulin enemmän tarinoita. Jaoin enemmän toivoa. Joka päivä opin jotain uutta voimasta, elämästä, parantumisesta. En ollut enää vain selviytyjä, johdin muita ja jokaisessa hymynsä, jokaisessa ilon kyynelessä näin syyn, miksi olin yhä täällä. Kivun kautta löysin merkityksen. Kärsimyksen kautta löysin rauhan. Olin kulkenut pimeyden läpi, mutta nyt minä elin valossa. Kiitos, että olet mukana Suomen tarinoissa. Älä unohda tykätä, tilata ja jatkaa oppimista tarinoiden kanssa.